Ensimmäinen juttumme osoittaa sen, että köyhän ei kannata ottaa turpaansa. Joka vuosi arviolta jopa useampi sata toimeentulotukiasiakasta saa huomata, että rikoskorvauksesta ei jää käteen mitään tai summa ohenee huomattavasti. Pertsan illanvietto alkoi leppoisasti, mutta myöhemmin tunnelma romahti. Käräjäoikeudessa Pertsa sai kelponipun tuohta kipukorvaukseksi, mutta sitten tuli uudestaan nokkaa. Syy tähän on se, että Pertsa elää toimeentulotuen varassa. Asian taustoja valaiskoon Helsingin sosiaalivirasto, vaikka Pertsa asuukin toisaalla. Lakipykälät ovat kuitenkin koko maassa samat. Kuinka toimeentulotukipäätöksissä otetaan huomioon sellaiset rikoskorvaukset, jotka on maksettu kivusta tai särystä? Periaatteessa ne voidaan ottaa joka sentti käytettävissä olevina tuloina huomioon. Jos se summa on suuri, niin välttämättä toimeentulotukia ei sitten myönnetä monen kuukauteen. Jokaista kivusta tai särystä maksettua euroa vastaan voidaan vähentää yksi toimeentulotukieuro. Ja niin kävi Pertsallekin. Sosiaalitoimisto vähensi käräjäoikeuden määräämän kipukorvauksen kokonaisuudessaan tukirahoista. Entäs jos saisi 100 000 euron korvauksen kävelykyvyn menetyksestä, voiko toimeentuloasiakas käytännössä menettää tämänkin summan kokonaan? Kyllä voi. Entäpä jos köyhä saa vakuutuskorvauksen varastetusta omaisuudesta? Sosiaalitoimisto saattaa vähentää vakuutuskorvauksenkin toimeentulotuesta, jos korvaus ei koske elämässä aivan välttämätöntä hyödykettä. Sosiaalitoimella on kuitenkin paljon harkintavaltaa. Asiakkaan elämäntilanteesta riippuen vakuutus- tai kipukorvaus voidaan jättää huomioimattakin esimerkiksi osittain. Jos on 8000 euron korvaus esimerkiksi, niin sen laskema otetaankin vain 6000 tai 5000 euroa, eikä koko sitä summaa. Mutta kun 5000 menetyskin on paljon, niin tarvitsisiko lakipykälille tehdä jotain? Toimeentulolain päällä seisova peruspalveluministeri Maria Guzenina Richardson kertoo, että toimeentulolaki uudistetaan. Muuttuuko laki niin, että jatkossa toimeentulotukiasiakas saa pitää nämä tällaiset kivusta ja särystä maksetut korvaukset? No, minun mielestä se olisi ihan oikeus ja kohtuus, mutta niin kuin sanoin, tämä on todella iso kokonaisuudistus ja tässä tulee kyllä varmasti aikamoista vääntöä. Liian nopeita lupauksia ei kannata antaa. Köyhän kannattaa siis välttää nokkaansaantia toistaiseksi. Pertsa valitti saamastaan päätöksestä. Nimi on muutettu, mutta tarina on totta monen suomalaisen elämässä.